Tervetuloa sinäkin siellä meidän kanssa juttelemaan täällä. Minä olen Eila Tarkkinen ja minulla on täällä vieraana Airi Tuomi Etiopiasta. Ja sinä olet, Airi, ollut keskiviikosta asti minun vieraanani täällä, nyt on sunnuntai. Ja kun sä olet huomenna lähdössä pois, niin meillä on nyt viimeinen hetki vielä muistella menneitä vähän ja suunnitella vähän tulevaisuuttakin. Meillä oli hyvä tilaisuus päivällä yleisön edessä. Sinä kerroit paljon Etiopian kuulumisia, muistelit vuosikymmenten takaisia asioita ja kerroit nykyhetkestäkin. Sinulla on yleensä ollut se komea Etiopian puku, kun sä olet ollut täällä vierailulla, mutta nyt sinulla on suruasu. Ja, mutta sen sijaan niin minulla on nyt sitten, jonka mä haluan esitellä sinullekin siellä, mutta niin sanopa, Airi, mitä tässä lukee? Siinä lukee Gembe Kenneth Peter Christian. Se on niin kuin Gembe on paikan nimi ja Kenneth on paratiisi. Ja Peter Christian on kirkko. Niin. Ja sitten tässä toisessa. Siinä on 70-vuotis juhla, kun suomalaiset helluntailähetit ovat tulleet Etiopiaan. Ja me vietettiin sitä juhlaa pari viikkoa takaperin. Jos ei sinulla olisi ollut niin äkki lähtö tänne Suomeen, justiin liittyen tähän sinun suruasuusi, niin sulla olisi varmasti kuvia sieltä juhlasta. Ja toivotaan, että saataisiin tähän muutamia otoksia tähän filmiin. Ja, mutta kerropa nyt vähän muutamalla sanalla, minkälaista se oli se juhla, koska sehän olisi pitänyt olla jo 3 vuotta sitten, että siitä on yli 70 vuotta jo siitä tapahtumasta, minkä takia nyt juhlitaan. Joo, se oli tosissaan aika kiireinen juhla, koska me pidettiin perjantaina aamulla 8 aikaa piti olla siellä ensimmäisellä asemalla, minkä Matsonit oli saanut keisarilta semmoisen suuren maatilan. Ja nyt se on niinku palautettu uskovaisille, että he rakentaa siihen raamattukoulun ja ehkä jonkun työkeskuksen, missä ne ihmiset saavat tehdä työtä ja oppia siis tekemään työtä. Ja me oltiin siellä aamulla, se oli aika sateinen aamu ja kylmä tämmöinen, niin kuin nyt syksy ilma on täällä, niin se on siellä korkeilla vuorilla paikka ja tosi kylmä. Ja sitten me mentiin heidän seurakuntaan, se oli vähän eteen kauempana siitä. Ja siellä oli juomista ja vähän se leipää. Tarjottiin kaikille. Siellä on semmoinen kirkko, mihin mahtuu 1500 ihmistä. Ja siellä on kuulemma se seurakunnan tilat alkaa olla jo vähän pienet. Ne joutuu suurentamaan jo sitä kirkkoa. Ja sieltä me ajettiin semmoinen 11 kilometriä Holotagennet seurakuntaa. Tämä Holotagennet, siitä on niin tämä Gembekin saanut Gennet nimen. Se on paratiisi seurakunta siis. Ja siellä isä ja äiti alkoi työn, mutta sitä edellisellä paikalla niin kuin Matsonit alkoi työn. Ja siellä on valtava suurkokous. Suomesta on 30 vierasta. Ja siellä oli niin kuin ruokailu, ulkolaisille ulkomaalaisten ruokaa ja Etiopian ruokaa sitten Etiopialla. Ja luulen, että siellä oli ainakin 1000 henkeä niin kuin siinä juhlassa siellä. Ja sieltä me ajettiin suoraan pääkaupunkiin ja siellä on kans niin kuin Gennet-seurakunta.
se on semmoisen markkina-alueella, että se on aika tiheässä asuttu. Mutta ne on ostanut semmoisen viljavaraston ja tehneet sitä niin kuin kirkkoon. Joo. No silloinhan, se oli muistaakseni huhtikuussa, kun Etiopian Kenet-seurakunnan johtohenkilöitä tämä Tamera Tariku kävi meidän seurakunnassa täällä kutsumassa seurakuntaa sinne kiitosjuhlaan, mutta niin siinä vaan kävi, että meidän seurakunnassa ei ollut siellä edustusta, mutta sinä olit meidän edustaja siellä, koska sinä kuulut meidän seurakuntaan täällä. Ja sen takia on niin mukava pitää sinua täällä nyt meidän vieraana sitten, että suhteellisen tuoreita terveisiä on nyt saatu. Mutta mainitsit tuossa myöskin sinun vanhempasi, Helmi ja Airi Tuomi. Aulis Tuomi. Helmi ja Aulis Tuomi. Heidän tyttärensä Airi menivät Kanadasta omalla kustannuksellaan Etiopiaan. Mikä vuosi luku oli? 1959. Joo, ja sinä olit kuinka vanha? Mä olin 2 kuukautta vajaa 10 vuotta. Joo, ja minulle on kerrottu, että sinä olit jo, kun teillä oli suunnitelma lähteä Etiopiaan siellä Kanadassa, missä sinun isä oli metsätöissä tienaamassa justiin näitä matkarahoja tuota reissua varten, niin sinä olit saanut karamellipussin, mutta sinä et malttanut ottaa yhtään karkkia siitä pussista, koska sinä halusit säästää sen Etiopian orvoille. Ja sitten kun sinä tulit vanhempiensi ja karkkipussisi kanssa Etiopiaan, niin kuinka ollakaan, minä olen tämän kuullut jostain varmalta taholta, että sinä keräsit niitä mustia pikkutyttöjä pöydän alle ja sinä leikit niiden kanssa niin kuin nukkejen kanssa pienet tytöt leikkii. Ja siitä vähitellen sitten vuodet kului, Airi tyttö kasvoi pitkäksi vaaleatukkaseksi tytöksi, sulla oli suuri rusetti päälailla. Ja 16-vuotiaana sinä perustit ihan virallisesti sen orpokodin. Ja siitä tämä kaikki lähti. Ja onko sinulla yhtään tuntumaa, että montako lasta sinun siinä pesässä, sinun pesässäsi oli kasvamassa näiden vuosien varrella, josta niitä sitten lensi ympäri maailmaa, että niitä on 6 maan osassa. Joo, kyllä. Mulla on sen verran, että pitänyt kirjaa, että 400 lasta ainakin on käynyt niin kuin orpokodin läpi. Toiset lyhyemmän ajan, toiset pitemmän ajan. Ja vauvat on adoptoitu melko pienenä. Ne on ollut ehkä vuoden vanhat ja vähän päälle vuoden. Ja jopa 3-vuotiaita. Ja sitten on isompiakin adoptoitu tänne Suomeen, Ruotsiin. No, Norja ei ole niinkään paljon adoptoitu, mutta sinne on mennyt aikuisena niin näitä orpolapsia nuorena. Ja ne on perustanut omat perheensä. Niitä on Amerikassa, niitä on Kanadassa ja Israelissa, Saksassa, Ranskassa on jo pari tyttöä ja missäs muualla niitä onkaan. Belgiassa kanssa on niinku muutamia adoptoitu, mutta aikuisia on niinku Amerikassa eniten, Kanadassa ja Amerikassa ja Suomessa ja Ruotsissa. Ja suurin osa näistä orpokodin lapsista on uskossa. He on ihan elävässä uskossa. He kuuluu melkein kaikki niin kuin helluntai-seurakuntaan. Ja
monet ovat jo seurakunnan työssäkin mukana ja yksi on pastorina. Joo, että näin ne sitten, kun ne ovat, niille on lapsena siemen kylvetty ja sitten kun ne lähtee levittäytyy ympäri maailman, niin evankeliumi menee mukana. Se menee niin kuin salamatkustajana siinä, että se tekee tehtävänsä siellä, mihin nämä lapset sitten sijoittuu ja löytävät oman elinpaikkansa. No kyllähän meillä on ollut paljon kaikenlaista puhetta, että me voitais kyllä useampikin puolituntinen jutella ja sä muistelisit näitä kaikkia ihmetapahtumia, mitä siellä on tapahtunut, ruokaihmeitä ja parantumisihmeitä. Ja joskus on ollut kädestä suuhun elämistä. Kerropa nyt vielä kertaalleen se, kun sulla ei ollut kuin muutamassa pussissa pikkusen pohjassa jauhoja. Ja oliko sulla sitten palsternakkaa vai mitä, vai oliko ne porkkanoita, jota sä raastoit siihen? Joo, sitten. Ja teit pannukakkutaikinan, lättytaikinan. Ja sitten sinä rupesit hiilipannulla paistamaan lättyjä ja siinä meni pitkälle yöhön, että sulla oli sitten lapsille suuhunpantavaa aamuksi, kun ne heräsivät. No lämpimät letut oli aamiaiseksi sitten kaikille, kun hiilipannulla olin paistanut. Niin kun ei ollut sähkö? Ei ollut sähköhellaa meillä. Sähköt oli justiin laitettu uudet sähkölinjat. Se oli Asmara täyden evankeliumin kirkolta niin lahja sähköt meille. Me oltiin silloin Dabraseitissä ja silloin oli paljon lapsia. Joo. Meilläkin on kaksi kummilasta, jotka on nyt aikuisia ihmisiä. Ne oli sisarukset, kaksi tyttöä. Toinen on pastorin rouvana Kanadassa ja toinen on Ruotsissa, on siellä seurakunnan työssä. Ja mitä vielä tuossa olisi kertomassa? On niin paljon asioita, että joita tulee mieleen ja pitää valita vaan sieltä joitakin muutamia asioita. Tuleeko sulla mieleen mitään niin siltä ajalta, kun sun äiti vielä eli? Kyllä. Kyllä. Äiti on oikein uskon ihminen. Hän uskoo, että tapahtuu niitä ihmeitä. Ja hän oli sellainen henkilö, että hän ei tahtonut koskaan mennä sairaalaan. Ja se on sen tähden, että hänellä ei hän on allerginen siis lääkkeille ja sitten hän kutsui aina ja sanoi mulle, että käypäs hakemassa seurakunnan vanhemmat rukoilemaan. Ja ne tuli illalla mielellään ja ne rukoili hänen puolestaan ja seurakunnan aamuna hän pääsi pystyyn ja koko päivän sitten terveenä ja siinä useamman viikon pysyi terveenä. Ja sitten kun hän taas sairastui, niin taas on seurakunnan vanhemmat rukoilemassa ne puolesta. Mulla on muistunut mieleen se, kun sillä yhdellä tytöllä oli tämä lepra. Joo. Kerropa siitä. No 10-vuotiaansa tyttö, kun ne täyttää ne petaalisten lasten vanhempien lapset, niin niihin ilmestyi se pitallisille, että nämä kulmakarvat sekä rypset tippuu pois. Ja sitten se alkaa vaaleanpunaiseksi muuttuu. Ja hän on aika vaalea muutenkin etiopialaiseksi. Hän oli 10 vuotta ja me vietiin sairaalaan hänet tutkittavaksi, sanoi, että
eristäkää tämä tyttö erikseen. Siksi aikaa, kun me nähdään, että onko se todella niin kuin Britannia. No ei meillä mitään eristyshuoneita ollut, mutta hän on sitten kuitenkin niin kuin vähän erillään. Peti on vähän kauempana kuin toisilla. Ja heitä kokoontui hänen ikäisiä kaikki ja 12-vuotiaitakin kokoontui sinne rukoilemaan sinne huoneeseen. He rukoili ja siinä oli pari kuukautta vissiin, kun hän piti sitä rukousta. Ja sitten kun me siivottiin se huone, me löydettiin kaikki ne lääkkeet, mitä on annettu sairaalasta. Me kysyttiin, että no, miksi sä käsiä et ole käyttänyt niitä? En minä voi kahteen asiaan uskoa, sanoi tyttö. En voi uskoa lääkkeeseen ja Jumalaan. Minä luotan Jumalaa ennemmin. Ja sitten seuraavana, se on seuraava aamu, pyhä, hän tuli pyytämään uhrilahjan, koska hän on parantunut. Ja hän vei kirkkoon sinne 10 perriä, Etiopian perriä, niin lahjana. Ja sitten me vietiin hänet takaisin sairaalaan, tutkimus käi. Ja ne ei löytänyt mitään. Se on täysterve. Ja kaikki ne merkit on hävinneet sen aikaa. Se oli niin hauskaa, kun sä kerroit silloin, että kun sinun äiti ja isä kuulivat illalla aina, että mitä tuo ääni on sieltä huoneesta. Ja salaa kurkisivat sinne sitten, niin tytöt on siellä rukoilemassa sen potilaan puolesta yöllä. Joo. Että siihen ei aikuiset liittynyt mitenkään, että ne tytöt keskenään hoiti sen kokonaan. Että tämmöistä tapahtui. Alkuaikoina meillä ei ollut rahaa siis vielä sairaalaan. Sairaala oli kaukana ja no sillä kertaa me vietiin, koska me pelättiin, että se on niin kuin tarttuva tauti. Ja kyllähän se onkin tarttuva tauti ja monen vuoden perässä voi tarttua. Niin... Se on kamala tauti. Joo. Mutta Jumala paransi hänet ja sitten hän lähti, oliko siinä muutama vuosi, niin hän lähti ja hän oli saanut hyvän työpaikan jostakin pääkaupungista. No näitä kummilapsia kun sitten on ollut ja jotkut kummit, mä en tiedä kuinka yleistä se on, mutta enimmäkseen taitaa olla niin, että kummit haluaa kannattaa niin kauan, kun nämä lapset opiskeluivat. Joo, kyllä. Että kun ne pääsevät sieltä yläasteelta tai sieltä yliopistosta, niin kuin teillä sanotaan siellä, niin ne pääsevät sitten, voivat mennä hakemaan työtä ja työllistää itsensä, että sitten joku jopa ottaa sitten uuden kummilapsen, kun entinen on kasvanut isoksi ja päässyt työelämään kiinni ja elättämään itsensä. Joo, kyllä. Joo. Jotkut tulee sitten Suomeen opiskelemaan, ulkomaille, muualle opiskelemaan. Ja paljon täällä Suomessakin on niitä jo sieltä sinun kotipesästä lentäneitä. Kyllä. Monta kymmentä. Joo, niitä on. Ehkä adoptiolasten kanssa niin... Noin 50 tai 60. Ovat oppineet täällä suomen ja ovat Suomessa työelämässä. Joo. Mitä vielä kerrottaisi? Kyllähän... Mitä? Pojat. Niin. Sitten kun niin sulla oli siellä tyttökoti ja poikakoti, ja siinä oli muutama kilometri väliä. Ja parhaimmillaan, niin oliko se näin, että pari sataa tyttöä oli? Ei, 120 on tyttöjä ja poikia oli 96 yhteen aikaan. Niin, että minä olen laskenut sitä yhteensä sitten pari sataa yhteensä, mutta sehän vaihtui aina. Niitä meni adoptioon. Ja toisia tuli tilalle. Kerropas nyt vielä siitä viimeisimmästä, tai en mä tiedä oliko tämä nyt viimeisin, mutta viimeaikainen tapaus Fikir ja Miskaana. Joo, siellä on nämä pienet
poika täytti toissapäivänä 6 vuotta ja tyttö täyttää pian niin kuin 4 vuotta. Siinä on muutama kuukausi niin kuin väliä. Ja nämä on siis täysin löytölapsia. Ne on ihan täysin löytölapsia. Ne kuinka on... ne löytyy? No, Fikerissä poika on heitetty semmoisen tievarteen, mistä niin hyönät meni niin kuin teurastamolle. Ja kaupungin vartijat, ne kulti siinä niin kuin autolla. Ja kun ne meni ohi, ne kuuli sen lapsen itkun. Ja he käi kierroksen siellä kaupungin osalla ja tuli takaisin. Ja taas he kuuli sen pienellä vauva itkuu. Tai se ei ollut niin kuin itkuu. Ne luuli, että se on niin kuin koirapentu tai kissa. Ne pysäytti ja katsoi niin kuin sähkölampuilla, niin siellä oli pikkuinen poika puskalla nukku. Ja siellä oli rikkinäinen pienen paita päällä. Ja se oli kylmä ilma, alkoi satamaan justiin. He otti sen mukaan ja sitten he tiesi, että me on niin kuin autettu lapsia. Keskellä yötä he soitti, että voisitteko ottaa pojan. No eihän meillä ollut maitoa eikä meillä ollut minkäänlaista siis lapselle kelpaavaa. No lakanasta me olisi voitu reppiä niin kuin vaatetta sille ja peittoa, niin ne veivät semmoiseen odotuspaikkaan, missä on 100 lasta, mitkä on löydetty. Ja sitten me sanottiin, että 2 päivän perästä me käydään hakemassa. Sillä aikaa me järjestettiin hänelle vaatteita ja maitoa ja kaikkea, mitä tarvitsee. Niin kuin. Ja se tuli sitten meille. Ja tyttö oli heitetty muovipussissa tosi kuumana aikana semmoiselle yksinäiselle tielle, mutta naispoliisi oli huomannut, että siellä liikkuu siellä pussissa joku. Ja se ei ollut kerennyt edes pyörtyä, vaikka semmoinen kuumuus oli. Ja lääkäri arvioi mukaan, niin tämä tyttö oli 1 viikon vanha ja poika oli 2 viikon vanha. Että niillä on ikäero on niin kuin 2 vuotta, että tapaus on, niin ensin oli pojan ja sitten oli tytön. Ja nyt ne on kasvanut aika isoiksi, 6- ja 4-vuotiaat. Ja tyttö tänä aamuna soitti minulle, sanoi, että niin, äiti, minulla on ikävä sinua, nyt minä en enää kestä, voitko tulla takaisin kotiin. Joo, että nämä on niin kuin, nyt tällä kertaa viimeisiä. Ja sitten niin kuin ulkopuolella kodin nimi on kanssa ottanut näitä orpoja ja puolorpoja, millä ei ole niin kuin minkäänlaista tukea. Niin kuin. Äiti on sairas, hänellä on 2 tyttöä. Sitten on semmoinen pariskunta, mitkä ovat ottaneet 1 täysorvon niin kuin kasvatiksi. Ja niitä on sitten useampia, sitten, mitä minä otan niin kuin omasta kannatuksesta. Järjestö kautta me otetaan 124 perhettä ja niiden lapsia koulutetaan. Tai ne ei ole niitä omia, vaan ne on niinku puolorpoja ja orpoja ne lapset, mitä me kannatetaan. Mikäs tämän onkaan tämän sinun järjestön nimi, virallinen nimi? Virallinen nimi on Faith, Hope, Love, Family Service Association. Suomeksi. Se on niinku usko, toivo, rakkaus, perheavustusjärjestö. Näin. Kiitos, kun olit mukana meidän kanssa juttelemassa tai ainakin kuuntelemassa. Tätä juttuahan riittäisi vaikka toiseenkin ohjelmaan, mutta riittäköön tämä tällä kertaa. Siunausta sinun elämääsi ja jääköön tämä puhuttelemaan. Kiitos. Oli mukava tavata teitä kaikkia ja ilo olla teidän kanssa. Ja kiitos ihan kaikesta. Kiitos.